Onnistuiko sitä leijuttaa sieltä? Pysyy siinä seinällä. Jaa. Ei sitä muuten mahdu leijuttaa. Ykkönen vai kakkonen? Nyt tulee aasta. Ykkönen vai kakkonen? Mä kakkosen. Kakkonen on ykkönen. Me ollaan kakkosessa. Kestä, ole raus, no. No. Aika Nyt se mennäs käymään. Mennään ykkösen. Päästäänkö se samasta puolelta pihaan? Joo. Hankala. Nyt ei saakaan feikattua tätä lähtää. Noniin. Pihalle. Ole raus, snäll. Perhana myös ihan oven väliin. Noniin, sitten seuraava.